Minä olen, me olemme, jumalallinen lähdeenergia. Minä olen, me olemme, linkki maaplaneetan ja galaktisen keskusauringon välillä. Minä olen, me olemme, yhtä universumin jumalallisen feminiinisen ja maskuliinisen hengen kanssa. Minä olen, me olemme, täysin lähteen korkeimpien todellisuuksien suojelemia. Tänään kokoonnumme valo-olentojen ja tähtilasten voimakkaana ryhmänä tai yksilönä, jonka tehtävänä on muuntaa Atlantiksen tuhon pimeä jälki. Kutsumme kaikkia valon olentoja, galaktiset veljemme ja sisaremme, enkelivaltakunnat, valon galaktiset, ylösnousseet mestarit, jumalattaret ja jumalat, galaktisen keskusaurinkomme sydämen ja luoja lähteen auttamaan meitä tässä jumalallisessa tehtävässä. Pyydämme, että suojeluksesi asetetaan piirimme ympärille. Pyydämme parannusta ja energeettistä tukea, jotta pyhä ympyrämme voi imeytyä rakkauden värähtelyyn, joka auttaa luomaan uuden suuntauksen ihmiskunnalle ja äitimaalle, jotta voimme tehdä tilaa galaktiselle superaaltotapahtumalle ja luonnonmukaiselle ylösnousemusprosessillemme. Pyydämme puhdistamaan Atlantiksen tuhosta syntyneen syvän arpijäljen ja negatiivisen jäljen planetaarisessa verkostossa. Pyydämme puhdistamaan pois kaiken kärsimyksen, jonka tämä suunniteltu tapahtuma synnytti maan aikalinjoilla tähän hetkeen saakka. Kutsumme galaktisen keskusauringon lempeää, rakastavaa, feminiinistä, mutta silti voimakasta jumalattaren soturienergiaa loistamaan loistavan sinisen valon pilarin alas galaksimme läpi. Kaikkiin aurinkokuntamme valopisteisiin. Sitten päälain kautta, sielutähden sakran kautta, keskuskanavaamme pitkin, maatähtisakraamme, sitten Kaijan sydämeen, äiti maahan. Ja tämän valopilarin avulla yhdistymme positiivisiin maan sisäisiin olentoihin, vastarintaliikkeen ja Agarthan papittariin, aktivoidaksemme valopilarin, joka liikkuu ylöspäin maatähtisakramme kautta, keskuskanavaamme pitkin, sielutähden sakramme kautta ja ulospäin takaisin galaktiseen keskusaurinkoon asti. Ja taas alas, luoden valtavan tooruskentän puhdistavaa valoa ja jumalallista rakkautta. Olemme nyt täysin aktivoituneita ja yhteydessä maahan ja galaktiseen keskusaurinkoon, kun tämä voimakas tooruskenttä kiertää sisällämme. Se aktivoi kauniin valopallon sydänkeskuksessamme, joka kukkii valkoiseksi lootuksen auringoksi. Pienillä sateen kaarevilla valohiukkasilla,
jotka hehkuvat kuin opaalit ja ympäröivät koko energiakenttämme. Se kiertää ympärillämme rauhoittavia, rakastavia energioita, jotka puhdistavat varjojamme, haavojamme ja arpiamme kaikista negatiivisista tilanteista koko olemassaolomme ajalta täällä Gaialla. Se muuntaa kaiken kokemamme tuskan Atlantiksen tuhon alkupisteen kautta. Se poistaa, puhdistaa ja muuntaa kaiken emotionaalisen tuskan. Negatiiviset muistot, havainnot, illuusiot, palautesilmukat, kärsimyksen jäljet, epäluottamuksen mallit toisiamme kohtaan ja erityisesti epäluulon lähdettä kohtaan. Se muuntaa kaiken varjon puhtaaksi, ehdottomaksi rakkaudeksi. Kun kylvemme näissä energioissa, tunnemme, että kaikki tällä planeetalla koskaan koettu kipu poistuu ja rauhoittuu. Avaamme sydämemme nyt anteeksi annolle. Määräämme ja käskemme jumalallisella vapaalla tahdollamme vapauttaa itsemme piinasta, uhriksi joutumisesta ja kärsimyksestä sekä suuresta hylkäämisestä, joka on painettu meihin kaikkiin ja joka loi tämän alkuperäisen haavan. Kaikki kokemamme varjot ja negatiiviset arvet, jotka pimeyden toimet, jotka johtivat Atlantiksen tuhoon aiheuttivat, vapautetaan nyt kaikista energiakehoistamme, kaikilla olemassaolon tasoilla, solumuististamme ja palautesilmukasta, johon pimeyden käänteisteknologia on jumittanut meidät ajan myötä. Se on nyt ja ikuisesti muunnettu valoksi. Kutsumme nyt transmutaation violettia liekkiä puhdistamaan ja tyhjentämään kaikki epäluottamuksen mallit, mustasukkaisuuden mallit, pelon, selviytymispelon, seksuaaliset traumat, hylätyksi tulemisen tunteet, väkivallan ja kaikki muut negatiiviset mekanismit, joita on käytetty uhrin aseman ja voimattomuuden luomiseen ihmiskollektiiviin Atlantiksen tuhon jälkeen. Violetilla liekillä poltamme pois pelon, hylkäämisen, epäluottamuksen toisiamme, valon voimia ja alkulähdettä kohtaan. Polta, polta, polta. Pois erossaolo lähteestä ja vapauta mielemme vääristä käsityksistä ja illuusioista. Vapauta sydämemme ja persoonallisuusmatriisimme kaikista uhriutumisen ja pelon jäänteistä, joita luomme sen seurauksena. Määräämme ja käskemme nyt aktivoimaan Aan valkoisen tulen, auttamaan meitä muuntamaan energiakenttämme voimakkaiksi valon sateenkaaren tähtipurkauksiksi ja aktivoimaan ylösnousemuskoodimme, jotka ovat olleet pois päältä romahtamisen jälkeen.
aktivoimme moniulotteisen DNAmme ja ylösnousemuskoodimme tällä voimakkaalla taajuudella, ohjelmoidaksemme uudelleen valokehomme oikealla ylösnousemusprotokollalla. Sulautamme sydämemme yhteen galaktisen keskusauringon sydämen ja Aan valkoisen tulen kanssa. Hengitämme sisään näitä kosmisia taajuuksia koko olemukseemme. Yhdistämme nyt sydänsakramme ja sielutähtisakramme alkulähteen sydämeen. Sydämestä sydämeen emme ole enää irti lähteen jumalallisesta kipinästä sisällämme ja itse alkulähteestä. Meitä ei enää pidetä vangittuina erillisyyden illuusiossa. Meidät on vapautettu tyranniasta, joka johtuu yhteyden katkeamisesta rakkaaseen minä olen läsnäoloomme, ehdottoman rakkauden lähteeseemme. Me olemme maan päälle inkarnoituneen maailman kaikkeuden, maskuliinisen ja feminiinisen viisauden, jumalallisen linjauksen pyhiä pappeja ja papittaria. Kannamme ylösnousemuskoodeja, joilla katkaisemme Atlantiksen pimeän romahduksen aiheuttaman taajuussilmukan. Aan valkoinen tuli aktivoi valokehoihimme tallennetut ainutlaatuiset koodimme ja säteilee ne ulos sydämistämme ja ankkuroi ne suoraan Sintamani-verkostoon ja positiiviseen planeettaverkostoon. Ihmiskollektiiviin. Ja äiti maan sydämeen. Kaikki leilinjat, pyörteet ja pyhät temppelit Kaijan päällä ja sisällä aktivoidaan nyt näillä koodeilla. Ne matkustavat kristallivaltakuntiin, aktivoiden täysin maan sisällä olevat kristalliolennot, auttamaan meitä alkemistisesti muuntamaan kaikki negatiiviset jäljet, joita ne kantavat, ja muuntamaan kaikki negatiiviset jäljet planeettaruudussa ja maan energiakehoissa. Se on muuntunut puhtaaksi valoksi, puhtaaksi luottamukseksi, puhtaaksi rakkaudeksi, puhtaaksi armollisuudeksi, puhtaaksi vapaudeksi ja puhtaaksi yhteydeksi minä olen läsnäoloon ja alkulähteeseen. Samalla kun aktivoimme uuden Atlantiksen maan päällä. Kuin tulinen valon aalto, koodimme kiertävät planetaarisen verkoston ympäri, katkaisemalla palautesilmukan ja täyttämällä sen puhtaalla jumalallisella valolla galaktisesta keskusauringosta ja alkulähteestä. Anna palaa, anna palaa, anna palaa. Aan valkoinen tuli, sillä se ankkuroi valon takaisin äiti maan sydämeen. Se aktivoi uudelleen hänen kundaliinitulensa lähteet ja puhdistaa pois kaiken hänen tuskansa ja kärsimyksensä, puhdistaen hänet takaisin alkuperäiseen jumalallisen tasapainon ja puhtaan, korkeamman ulottuvuuden rakkauden suunnitelmaan.
Hän sulauttaa nyt sydänenergiansa yhteen meidän sydämiemme kanssa ja yhdistyy sateenkaaren galaktisen keskusauringon energioihimme, luoden valtavan sateenkaaren rakkauden tooruskentän, joka kiertyy spiraalimaisesti planeetan ympärille. Se puhdistaa varjon ja pimeän poikkeaman ja korvaa ristiriitaiset tunteet jumalallisella anteeksiannolla, ehdottomalla rakkaudella, oikeilla pyhän liiton koodeilla ja protokollalla ja hyvän tahtoisella, lempeällä ja rauhallisella sydämen energialla. Koska olemme yhä Aan valkoisen tulen syleilyssä, Atlantiksen tuhon koko jälki millä tahansa aikajanalla, maan akaasisissa aikakirjoissa ja millä tahansa olemassaolon tasolla on nyt muunnettu puhtaaksi valoksi. Nyt uuden Atlantiksen ja vesimiehen aikakauden uusi suuntaus maaplaneetalla ilmenee. Kaikki pimeys on muunnettu ja vain muistojen viisaus on jäljellä. Meistä on tullut voimakas, positiivinen sisääntulopiste jumalalliselle valolle, joka virtaa meihin kuin avoin hana. Se valuu kauttamme alas maan sydämeen. Olemme pyhiä graaleja ja pyhiä maljoja, jotka täyttyvät alkulähteen parantavalla nestemäisellä valolla. Annamme Jumalattaren ja Jumalan juoda kupeistamme, ravitakseen heidän kehojaan ja sielujaan. Me olemme todistajina alkulähteen jumalallisen feminiinisen ja maskuliinisen energian pyhälle liitolle, joka jälleen kerran armahtaa äiti maata ja liittää hänet kosmiseen valoverkkoon. Me olemme ylösnousemuksen graalit, ylösnousemuksen maljat. Aktivoimme täysin jumalallisen viisauden koodimme, kun koemme näiden jumalallisten energioiden pyhän liiton olemuksessamme. Annamme Atlantiksen siunatuille muinaisille tavoille äänen ja harjoituksen, jotta ne syntyisivät uudelleen olennoissamme ja loisivat uuden tasapainon ajattelutavan, harmonian, rauhan ja valon hallitsemisen maan päällä. Meidän jumalallinen tehtävämme ja missiomme on pitää tätä valoa astioina, jotka auttavat ihmiskuntaa muuntumaan heränneiksi, ylösnousseiksi olennoiksi. Olemme kiitollisia tästä siunauksesta ja palautetusta yhteydestämme lähteeseen. Jumalallinen tehtävämme on käsissämme tähtisiemenet. Muistakaa koulutuksenne, pysykää vahvana tehtävässänne. Ilmentyköön tämä kaikki ja vielä parempi nyt. Minä olen jumalallisen valon olento. Olkoon niin ja niin se on. Olkoon niin ja niin se on. Olkoon niin ja niin se on. Minä olen. Hengitä muutaman kerran syvään ja sano aikomus. Tuon tämän energian mukanani jokapäiväiseen elämääni. Joka askeleella pudotan näitä energioita maahan, tarkoituksenani ankkuroida uuden Atlantiksen todellisuuteen. Kun olet valmis, voit avata silmäsi.